Huomenta. Toinen päivä joulukuuta, perjantai-aamu. Nyt ei olekaan puuroa tänä aamuna. Joo, siellä muutamat katsojat esitti toiveen, että pitäisi se joulukalenterin luukku avata joka aamu videolle. Voihan me nyt se tähän avata, mutta en varmaan nyt jatkossa kyllä tuu, jos ette ihan välttämättä kaikki halua. Niin omaa videoa tehdä jokaisesta kalenterin luukun avaamisesta. Voisin vaikka jatkossa laittaa aina jonkun video sille päivälle alkuun, pienen pätkä siitä kalenterin luukusta. Mutta ei joka luukusta erikseen, niin omaa videoa varmaan jatkossa. Avataan nyt, kun halusitte. Niin tässähän tää on tää ihan pikkunen joulukalenteri. Eilen avattiin se ensimmäinen luukku, siellä oli susu, suklaapatukka. Katsotaan nyt se toinen luukku sitten, mistä se löytyy. Ja joo. Tuolla näyttäisi olevan kakkona. Siellä kulmassa. Tämä on vähän pienempi luukku. Mikäs sieltä tuli? Juuliapatukka, ihan pieni. Semmonen löytyy. Pikkuinen juuliasuklaapatukka. Joo. Kakkosluukussa semmonen ja huomenna kahdellaan sitten kolmosluukku. Laitan tää nyt ottamaan tänne vielä sopivaa hetkeä, ei nyt syö heti aamuun suklaat. Eilen kyllä valitettavasti tuli nyt vetästyä sitten se susu suklaapatukka sieltä, mutta eipä näitä tarvis kyllä joka päivä syödä. Niin, muuten eilen huomannut etes, että täällähän on täällä luukun pohjassa on tän avaa, niin täällä on teksti aina. Eilen luki susu suklaapatukan kohdalla, maistun yhtä hyvältä kuin pusu, jonka tonttu sai. Mitäs täällä lukkoo tänne? Minä Julia, sinä Romeo. Semmonen teksti oli tänne. Joo. Huomenna sitten uusi luku alkaa. Ei kun hyvää perjantai jatkoon. Palaillaan seuraavilla uusilla askareilla jossakin vaiheessa. Ei kun morjesta.